Ville Pappula, debyytti esiintyminen Links Trophy -kilpailussa, joka pelataan toka kerran. Sä itse pelat Vuosaaressa golfia ja Linksi sitä kautta sulle aika tuttu. Miten tänä avauspäivä Links Trophy? Miten meni? Millainen keli? Mitä jäi muuta kerrottavaa lapsenlapsille? No oli kyllä haastavat kelit. Että niinku näpit oli jäässä aivan alusta asti ja ihan loppuun asti ja vielä paheni tähän loppuun. Me päästiin suunnilleen hyvässä kelissä pelaa lähes koko rundi. Alussa oli ihan hyvää tykitystä, mutta sitten hieman vähän tuossa lopussa niin alkoi leviämään peli, kun ei oikein pysynyt mailaa enää käsissä. Et muuten hyvin. Miten tuolle golfarille, kun tuolla painetaan menemään tuollaisessa kelissä, ei välttämättä lähtisi harkkarundiin tuohon vetämään, niin miten huumori kesti, niin kun oli vielä aika pitkä kerta, 5,5-6 tuntia? Ihan hyvin kesti, että ei, niin kuin, toihan on ihan huikea, että päästään niin kuin ekaa kertaa tänä vuonna pelaamaan ja näin. Että kyllä niin kuin, se on siisti. Miten tämä Links Golf ylipäänsä eroaa sun mielestä sitten Vuosari ja Tapiola, molemmat sulla on varmaan melko tuttuja kentistä, muista suomalaisista kentistä ja mitä tosi erityisvaatimuksia tuolla tässäkin kelissä tänään tarvittiin? No, siis kyllä noi lähestymiset noihin vaikeisiin greeneihin, noin suht muodokkaat sun muuta, että sun pitää niinku olla tosi tarkkana siitä, että mihin pallo pudottaa, että se on siinä reijällähän sen lähestymisen jälkeen, että se on ehkä tärkeintä, että avaukset voi lyödä aika laajalla kädellä, mihin vaan, kunhan se menee pitkälle, että ei siinä käytännössä se on niinku avain tähän Tapiolan kenttä. Sulla taisi olla sama tulos kuin mulla, 78 lyöntiä. En tiedä, kuinka paljon tarkkaillut tuloksia. Miten tyytyväinen olit, millaisia tavoitteita pitäisi asettaa? Huomenna sulla on kirikierros, kun olet kotikentällä, eikö näin? Kyllä, kyllä. Huomenna otetaan ihan uskaasiktaulu ja se on siinä. Loistava, Ville. Erittäin paljon onnea huomisen päivä. Kuten myös. Riku Mattila, Links Trophy. Sulle eka osallistumiskerta tähän kilpailuun ammattilaisten sarjassa 5000 euroa palkintopotissa. Sä oot ammattilainen. Millainen tämä ulkoilma-ammatti oli tänään? Tänään ei, täytyy sanoa, että ei pystynyt kauheasti nauttimaan. Että kyllä sieltä vaan koitettiin päästä pois tuolta kentältä. Sä päästät pois 70 lyönnin turviin. Siellä on vielä pelaajia tuolla sateessa. Varmaan saattaa lounas maistua aika hyvältä, kun on paras maali pelattu tulos. No joo, kyllä maistuu. Että ei tullut sen kummemmin hölmöiltyä mitään tuolla kentällä. Että nyt kun katsoo, niin sehän yltyy vaan nämä tuo sade. En tiedä. Aika märkääkin alkoi olemaan, että kyllä se toivotaan, että jätkä pääsee pois sieltä. Miten toi, säkin oot monia vuosia vetänyt ammattilaisena, miten sä alat suhtautua siihen vaiheessa, kun sä tiedät, että keli on tollaista, ja sulla on ehkä +3 tuntuu iholla -8 asteelta, ja miten paljon se peli muuttuu siitä? No, en tiedä, ehkä tässä tulee kyllä keskitettyä ja pelattua paljon fiksummin, että tosiaan niin ei tee mitään ylimääräistä, eikä niinku hae mitään sankaritekoja tuolla kentällä, että mahdollisimman yksinkertaista. Oletko yllättynyt, kun ilmoittaudut Links Trophyin? Sait tietää, että täällä on noin 40 ammattilaista mukana 15 euroa potissa. Kaikki on tää viivalla ihan fiiliksissä vetämässä, vaikka taivaassa tai mitä ikinä sattuukaan. Niin kuinka siisti tää tapahtuma heti alkuvuodesta? Kyllä tää on mun mielestä tosi hyvä, että kun tossa ei ole kuitenkaan hirveästi mitään kisaa, jos ei lähde tonne Tanskan nummille pelaamaan, niin tää on tosi hyvä, että saa tämmösen yhden startin tähän. Ja näyttäisi olevan hienosti järjestetty kisa. En tiedä, näin kuvaaja varmaan kävi suakin ottaa muutaman lyönnin tuolta, mutta kerro vähän päivästä, millaisia lyöntejä siellä oli. Oliko jotain sellaisia huippuhetkiä, mitä sä tulla jopa kameralle? Ei. Aika paha laitoit. En tiedä, mä en näin yhtään mitään kameramiestä siellä. Että kyllä siellä mentiin aika zonessa niin, että kyllä siellä ihan siis parasta lyömistä, mitä nyt vähän aikaa on tossa tullut. Että niin kuin tosiaan oli laatu ihan hyvää laatua tossa. Huomenna Vuosaaressa onko niin sanotusti voitto tavoitteena? Ilman muuta on. Että sen takia tähän kisaan lähdettiin ja se on tähtäimessä. Ei muuta kuin lounalle ja nauttimaan sisätiloista. Kiitos Riku. Kiitoksia, kiitos.